Mä oon Olli-Pekka Karjalainen, moukarin heiton Euroopan mestari. Silloin kun mä nousin kansainväliselle huipulle ja tietysti aloin kiertää eri kisoja, arvokisoja, GP-kisoja ynnä muita, niin kyllähän siinä tietysti aika nopeasti katteli ympärilleen, ties, että ihan samoista lähtökohdista ei varmaan kaikkien kanssa lähdetä. Ja mä kuitenkin tein sen päätöksen aika aikaisessa vaiheessa, että mä murehdin ja märehdin niitä asioita, se ei vie yhtään mun omaa tekemistä eteenpäin. Päinvastoin se vie vaan motivaatiota pois. Itsellä on aina ollut hyvin voimakkaana sisäänrakennettuna se, että on vain yksi tapa tehdä tätä urheilua ja se on reilu peli ja puhtaasti. Doping on vaikuttanut meikäläisen uraan aika laillakin. Että siellä on useampia käryjä kilpakumppaneilta ja osa niistä on vaikuttanut ihan konkreettisestikin mun lopputuloksiin, nostanut sijoitusta, yhden mitalin kirkastanut hopeamitalista kultamitaliksi. Tosin vasta 8 vuotta kisan jälkeen ja vuosi uran päättymisen jälkeen. Ja olihan se hieno hetki täällä Olympiastadionilla silloin Ruotsi-Suomen maaottelun yhteydessä, kun sen mitalin sitten lopulta sain kaulaani. Mutta se, että fakta on kuitenkin, että kyllähän se siihen kisaan kuuluu se palkintoseremonia heti sen kisan jälkeen ja sen hetken mä tavallaan missasin. Moni on kysynyt multa, että harmittaako se, että on hävinnyt paljon rahaa ikään kuin tässä hässäkäs. Siihen mä oon todennut, että niitä ihmisiä, joilla on rahaa, niin niitä on tässä maailmassa aika paljon, mutta niitä, joilla on mitalleja, niin niitä on vähemmän. Jos miettii niin kuin isoa kuvaa, niin kyllähän se niin kuin päähän ottaa ja onhan siinä niin kuin vahinkoa tapahtunut, että näitä keissejä tulee. Ja se tahraa koko lajin mainetta ja se tahraa sit lajilta mahdollisuuksia. Se on äärimmäisen itsekästä toimintaa, koska silloin sä viet niinku mahdollisuuksia paitsi sun silloisilta kanssakilpailijoilta, mutta myöskin niinku niiltä tulevilta heittäjiltä. Semmosta kuulee usein sanottavan, että toimiks tää järjestelmä ollenkaan, jos tapauksia tulee. Mutta se, että kyllä mä niinku paljon enemmän olisin huolissani, jos ei kukaan koskaan kiinni jäisi. Että kyllä se mun mielestä kuitenkin on niinku osoitus siitä, että näiden asioiden kanssa ollaan tosissaan. Ja vaikka se onkin nihkeetä, että niitä mitaleja jaetaan vuosien jälkeen niinku uudestaan. Mutta se kuuluu kuitenkin tohon prosessiin. Mä itse haluan ajatella, että se on semmoinen välivaihe, jonka niinku lopputulema on se, että tässä kun aika etenee, niin ne mitalit saadaan silloin tulevaisuudessa sillä oikealla hetkellä niiden oikeille omistajille.